No niin, poika. Suunnistus on kun tehty sulle ja saat kun tehty suunnistuksella. Siinä tarvitaan kuule hyvää rastivainua, räjähtävää voimaa. Ja sitten tietenkin tämmönen kapeampi kaveri on hyvä, se menee suikahtaa kato puitten välistä, kun norjalainen joutuu kiertää. Ja köykäinen kaveri on hyvä, se ei uppoo suohon. Ja lyhyt kaveri on tietysti ihan optimi, kato kun se menee alimman oksan alta, kun ruottalaista kajahtaa ottaan se on. Noniin, katsotaan varusteet, mitä mä tässä sekoin. Onko sulla kompassi? Joo. Kartta. Joo. Elektroninen leimauslätkä. Joo, ja sitten meillä on tämmönen, kato, lamppu. Jos se eksyy tonne, niin löydetään lampun perusteella sitten. Sitten mä oon asentanut siihen tämmösen GPS-laitteen, kato, että mä pystyn täältä monitorista seuraamaan, missä se painaa. Kun viimeksi eksy tonne kaupin mettään, niin mä löysin, kato, tää rannikkovartioston kanssa haettiin sitä, niin löysin sen tosta Pispalan grilliltä, se oli tilannut makkaraperunat. No mitä mä sekoilen? Otetaan juoksuharjoituksia. Suunnistajan pitää olla kuin hirvi. Tai tässä tapauksessa pieni poro. Noniin, pompis vähän nyt. Noin. Hyvä. Niin, ja sitten haetaan ensimmäinen rasti. Tässä on nimenomaan tää rastivaino hyvin tärkeä. Niin kuin huomaatte, silakka haistelee ilmaa, se katsoo puun kaarnoista ja murahespesistä, mistä on pohjoinen. Osittain kompassista. Jaha. Katsotaan, onko silakka kartalla. Nyt löytyi suunta. Jaha. Silakka hiipii graniitin äärelle. Siellä on rasti. Etsin tukevaa otetta. Löytyykö pitoa marmorista? Täytyy olla hiljaa, ettei norjalaiset kuulu. Jaha, siitä löytyi reitti. Ei muuta kuin 18 kertaa ylös ja alas siitä. Ähtyätä vähän perään. Nyt taisi jäädä jumiin. Se sutii siinä paikalla, me ollaan tässä. No niin, puristat perseellä vaan normaalisti. Kyllä se siitä lähtee. Pistät kärret niinku imukupeeksi. Terve! Mitäs te oikein täällä touhuutte? Me reenataan suunnistusta. Ja kuule tyrät rytkyy ja tanner soi. No ei me suunnistat kyllä yleensä ihan tällaisissa maastossa olla, että eikös tällä silakallakin olisi paljon mukavampi, jos vähän parempaa pohjaa löytäisitte kengän alla? Älä tuu rimpulla neuvoon tänne yhtä. Jaa, no. Eipä sit mä. Mikähän aerostähti toikin tuli tänne koittaa onneensa. Neuvoon isoja äijä, kun kiivähdään kallioon ylös.